Moikka! Olen Olivia Olga Paakonainen ja haen sisustusarkkitehdiksi. Jo lapsena olen kiinnostunut taiteesta ja estetiikasta. Opiskelin taidekoulussa vapaa-ajalla. Myös mun isoäiti oli mun inspiraatio, koska hän on maisema-arkkitehti. Lukion jälkeen opiskelin LVI-insinööriksi ja työskentelin Rambolilla 4 vuotta. Työssä opin teknisiä taitoa, projektihallintaa ja yhteistyötä. Kaipaisin luovuttaa ja aloitin siksi opinnot Helsinki Design Schoolissa, mutta opintojen jälkeen tunsin osaamiseni vielä riittämättömäksi. Halusin lisää kokemusta ja ehdotin pientä sisustusprojektia kuntosalille, jossa itse käyn. Tein suunnitelman ja remontti on nyt käynnissä. Minulle hyvä muotoilu on enemmän kuin kaunis pinta. Sen pitää olla toimiva ja perusteltu. Huono suunnittelu on näyttää hyvä kuvalta, mutta ei toimi oikeassa elämässä. Metropolia on ainoa koulu, johon haen, koska se vaikutti parhaalta vaihtoehtoa minulle. Tuen opiskelijaa Annan Valkovan, joka kertoi mulle koulusta. Olen motivoitunut, opin nopeasti ja tykkään tiimityöstä. Haluan kehittyä ammatillisesti ja uskon, että täällä saan syventää tietotaitoa, jota tarvitsen. Kiitos paljon!